Kaikki hyvää loppua aikana. Tervetuloa Top Team -urheilijan Grande Finaalen pariin. Eli viimeinen laji mäkihyppy vuorossa. Ja tänään kuivaharjoitellaan ja huomenna mennään mäkeen. Tervetuloa mukaan. Jännittää tosi paljon mäkeä hypätä, mutta sukunimi velvoittaa, ne pakko se on melkein mennä. Ja jos se tästä on niinku haaste kiinni, että pääsee läpi, niin sen verran taisteluhenkeä löytyy, että roikastaan kuule 36:sta niin, että oksat pois. Hello! Hey, no niin. I'm Harry. Harry, Cyril. Nice to meet you. How are you? Good. Very excited for today. How about you? I'm excited too. Nice. You have one job to make me a ski jumper in the next 16 hours. That's quite easy to do. It's more the question how far you want to fly. So, what are we gonna do today? Today we just like loosen up your body a little bit, because in ski jumping everything is dying or getting alive with the flexibility. Yeah. So if your body is very stiff, you're not gonna jump anywhere. So today mainly we're gonna look a bit of your flexibility and get your body a little bit in the rhythmic movement. Yeah. And do some slightly jumps, look if an in-run position is possible for you and all these kind of things. Let's go. Throw the ball up, sit down, get up. No. So we start with the static jumps. Means we go down as far as we can, but we still have a long back. That we're not going down with the curled back. We go down and keep that long leg. And from here on you just count like 1, 2, 3, and you jump as you can. Still try to get the power down in the floor. If you do this, you just face plant yourself with the skis. Kuulostiko hyvältä? Mitä jenkki sanoi? Sä sanoit, että ihan hyvin meni. Hyvä. Pull here, in the front. Here, here you want to go forward. Pull, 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 pull. Jaavat tulloo ja helmat paukkuun. Minkä koosta mäestä nämä hyppyy? 60. Ei toiseksi isommista. Joo. No, ei meillä ole yksi mäki välissä. Vielä. So what you do, you have to have one fast push straight in the in-run position and then you try to go fly. Good thing we practice. So when you jump, try to jump with the wall foot, not just with the toes. Okay. No niin, tässä on kuivaharjoittelua takana ja ollaan saatu Suomen mäkimaajoukkueen psyykkinen valmentaja ja Santasportin psyykkisen valmennuksen asiantuntija Joona tähän mukaan. Miltä meno näytti? Vauhdikastahan se oli. Sanotaanko, että tapahtumia ja sattumia riitti, mutta kehitys oli hurjaa. No miten kun meillä on huomenna hyppypäivä, niin saatko sanoa ehkä niin kuin sieltä psyykkiseltä puolelta, missä ne suurimmat haasteet vois tulla mahdollisesti? No varmasti niin kuin yksi asia on tietysti jännityksen hallinta ja sitä kautta niin kuin sitoutuminen siihen suoritukseen. Mäkihyppyhän on sillä tavalla helppo laji, että sen jälkeen kun puomista päästät, niin se on menoa. Että sillä tavalla sitä ei enää niin kuin takaisin saa siinä kohin, mutta
varmasti se jännityksen hallinta ja sitoutuminen siihen suoritukseen, niin ne on niin kuin ne keskeisimmät asiat. Onko siihen jotain vinkkejä, miten se pää pysyy kasassa sitten? No kyllä se kaikki kulminoituu siihen, mitä sä teet ennen sitä suoritusta, siinä ennen kuin meet siihen putkelle. Että et ne rutiinit siinä on niinku keskeisiä, että jos tuntuu, että jännittää vähän liikaa, niin pyrkii niinku rauhoittamaan itseään hengityksen avulla ja sitä kautta sitten pystyy käymään ehkä mielikuvissa läpi sen itselle keskeisen asian siihen, mikä siinä suorituksessa sitten onkaan niinku itselle keskeistä ja sitä kautta niinku aktivoida mieli kiinni siihen oleelliseen asiaan ja sitä kautta sitoutuu siihen suoritukseen. Mitä veikkaat, pääseekö Harri huomenna 3.6? Nostan hattua, jos pääsee. So for warm-up, we prepare the hill together that you're able to jump. So you know how to do it. When the ski club would need help, they can call you as well to okay. Take some shifts. Okay. Yeah. And like this we go with really small steps. Hissi vuosimallia 2023. Kiipä ensimmäistä kertaa torni. Vaikea olla, olisit laittanut sukset jalak. Mutta noita on pikkusen niinku slimmi puku, jo niinku omaakin makku. You feel ready? No. No? That's good. Holy That's shit. The beauty in ski jumping. Like, you feel a little fear for something, as in life as well, but you have to show up your courage and be brave. Way too easy. No niin! Debyytti tehty. Jännitti, mutta ei enää alhaalla. Aika lepsu. Mitäs sitten? Täältähän alkaa harjoittaa vähän maisemiko. Come on, happu. Tuli pikku lapsus tuossa. Aiko jännittää. Tulee tuossa nokalla semmonen pupuhousu. Ei, tuossa on vähän tuosta keulatyöskentelystä, että pikkasen korkea laskuasento. Vähän on niinku pää pystyssä tämmönen istuva asento, niinku huomaat, takapuoli jää vähän tuonne taakse ja kovasti kiinnostaa katsoa eteenpäin, että mitä siellä näkyy, mutta se on ihan luonnollista. Mutta tää on vähän liikkuvuutta lisää, niin pääsit vähän tukevampaan ja matalampaan laskuasentoon. Ja tässä sitten näkyy vähän se, että alkaa niinku ylävartalo nousta. Jos muistat eilisestä, niin ponnistus oli se, että jalat työnnetään suoraksi. Ylävartalo seuraa sitten niin kuin luonnollisesti siinä mukana. Että nyt tämä lähtee vähän niin kuin väärästä päästä, että lähtee ylävartalo sieltä nousemaan. Ja sitten aika lailla pystyasennossa tässä jo. Ja kädet tulee jo. Ja kädet lähtee heilattamaan eteen. Että se olisi semmoinen, että kädet pysyy siellä pitkänä vartalon sivussa tuolla takana. Aika lailla niinku sanotaan, että koekierros on nyt käyty ja kilpailu. Siirrytään kohti tuonne kilpailuun. Aletaan karsimaan niin sanotusti miestä.
mikä siinä tuntuu vaikka vaikeaa? No ehkä se vauhti tavallaan, että pystyy se suhteuttamaan siihen. Keulaan. Niin. Ja kun siinä on niin vähän aikaa niin kuin tehdä. Sen takia sun pitää melkein hakea siihen vaan nyt se yksi oleellinen asia, mitä lähdet tuosta toteuttamaan. Että sä pystyt sen tekemään oikeasti. Että haet siihen vaikka, koska se alkaa näyttää kumminkin sen verran hyvältä, haet sen, että haet vaikka siihen ponnistukseen sen tunteen jo etukäteen ja lähdet sitä toteuttamaan. So the little ones on the first jump on the 6 meter hill, very easy. Mm-hmm, yeah. Yeah. 15 meter hill, quite easy too. And that's a little step up on 28 meters. That's nice. Okay. Does it make sense to take in run position first? Yeah. Or? Yeah. Sure. I can help you with the turn that you get in the middle if you want. Yeah. Yeah. Okay. Oh shit. Yeah. Whenever you want to go, you let go. Tuolta tulee kolmikutoisesti. You see, she came so twisted, and she still made it. And you're jumping so, so smoothly and nice forward, and everything is in the direction. Harri, sä oot selvinnyt salkkoveista. Sä oot selvinnyt Petterin kuristuksista. Sä oot selvinnyt, kun sinua on ammuttu. A-junnut on ampunut sua 140 kilometriä tunnissa kumilätkällä päin naamaa. Sä selviät tästä. Ja pystyt siihen. Kysymys kuuluu, että haluatko top team urheilijaksi? Haluan, mutta välttämättä tässä lajissa. Ja jos tosta tulee, on ihan super kova suoritus. Ei perkele. Vähän niinku semmonen pieni pettymys. Mutta jotenkin tuntuu, että ei niin kuin ole vielä palaamista tuohon. Aika jyrkkä. Miten näin niin kuin ensikertalaiseksi? Totally beginner. What do you say? I would say you did good and just... If you like the sport, stick around, keep it doing for the rest of the winter, and you will end up on the big hill very soon, very fast. As you said, you just need to be more brave, build more courage, but you'd have to practice to get the trust, yeah, to build the confidence. So, yeah. Jaha. Päivää taas. Siitähän on jo hetki vierähtänyt, kun viimeksi tämän
toiminnan puitteissa liikkeelle lähetti? Silloin annoin tämä Top Team -urheilijasopimuksen ja siinä olisi nyt muutama raksin ruutus. Siinä on 10 lajisuoritusta. Tuotahan voisi oikeastaan luonnehtia vähän niin kuin, itse asiassa niitä on 11. Niin sehän on vähän kuin 10 ottelu, mutta eri lajeja kaikki. Tosi hauskaa on ollut käydä kaikkien noiden lajien reeneissä ja nähnyt sitä heidän arkea siinä ja minkälaista se on. Ja ei voi niin kuin erikseen sanoa, että mikä olisi ollut helpoin tai vaikein tai hauskin, että kaikki on ollut omalla tavallaan niin kuin hienoja kokemuksia. Minut yllätti tuo sinun korkea tasosi taidon suhteen kaikissa lajeissa. Mä oon nyt syöttänyt kaiken tämän materiaalin, mitä on tullut niin meidän aparaatteihin ja saanut tuloksen siitä, että mikä se sun mahdollinen niin kuin osallistuminen tähän meidän akatemiatoimintaan on. Kun mä näitä tein nyt, niin mä sain suoraan niin kuin sieltä meidän näistä analyyseistä suoraan niin kuin sulle tuloksen ja mä nyt julkaisen sen tässä näin. Ja tämmönen on tullut, eli se antoi analyysin, että laji olisi jalkapallo ja osaaminen olisi maalivahti. Tämmöinen tulos syntyi. Mitä ajattelet? Varmasti semmoinen, missä kykenen toimimaan. Ehkä olisin ottanut jotain vähän enemmän. Sitten kuitenkin. Jos haluaa asettaa itselleen tavoitteita, niin päästä top-tiimiin, niin kai nyt tuossa tuommoinen jonkunlainen Uunopystin hankkiminen seuraava tavoite voisi olla sitten. Lähtäkö tavoittelee sitä seuraavaksi, Jussi? Toinen tuotantokausi, Uuno Patsas. Pysty. Kyllä. No niin. Kiitos tästä projektista, oli tosi hienoa olla mukana.